kotipuolessa odottaneet jo pitkään, eli otetaan kentälle Roostersin puolustus. Tervetuloa! Ja sitten esitellään Roostersin kirjoittava hyökkäys. Pelirakentaja numero 16, Otso Flygman. Numero 37, Esa Vanhoja. Numero 15, Kultahikauhu Henri Jussila. Numero 12, Jani Schapari. Numero 20, Vertti Huttunen. Numero 85, Otso Parkkonen. Numero 56, Oskari Lähdeaho. Numero 53, Akseli Kaasalainen. Numero 54, Mikko Toiminen. Numero 65, Jere Lahti. Ja numero 51, Ville Tanskanen. Ja Roostersin valmennuskulmahan vastaa Juha Hakala ja Jarmo Lahti.